Odota hetki, tulen ihan kohta takaisin. La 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 la. Minä olen Lulek täällä. Toivottavasti et ole joutunut odottamaan kovin pitkään. Oi ei! Missä sinä olet? Pets Club! Zaginione zwierzęta znajdzie w nich. Jestem Bim! Oskar, a ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Pets Club. Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Pets Club. Zaginione zwierzęta znajdzie w nich. Pets-klubi. Minun paras vihollisystäväni. Minulla on Pets Clubin sivu, Syyrian hamsteri, eli kultahamsteri. Voi miten ihana se on, eikö niin pojat? Hamsterin nimestä tulee hamstraaminen, eli varastointi. Hamsteri on jyrsiä, vähän kuin Oskar. Hamsteri on 5–30 senttiin. Tässä, olemme täällä. Juuri tällaisissa viattomissa kodeissa tapahtuu kaikkein hirveimpiä rikoksia. Lulek on luokkamme hamsteri. Jos en tuo häntä takaisin, he ovat minulle vihaisia. En ymmärrä. Lähdin ulos vain muutamaksi minuutiksi. Lulek! Lulek! Minä vilkaisen häkkiin. Luuletko? Älä itke, Sofi. Me autamme sinua. Lemmikkiklubi Assos. Kadonneet eläimet. Voisinko saada tietää, kuka olet? Minun nimeni on Emilka. Minä ja Sofi olemme samalla luokalla. Olen todella halunnut nähdä Lulekin, joten tulin tänne ja... Tulit tänne noin vain. Mitä teit ennen kuin tulit? Mitä? Jotain salat? Onko sinulla jotain salattavaa? Hei, niin ei saa! Emilka se kertoi minulle Pets Clubista. Olette täällä hänen ansiostaan. Olen pahoillani. Kuule hiljaa, Morus. Nyt keskity, pikkukoira. Jos löydät hamsterin, sitä ei saa missään nimessä syödä. Mitä te nyt oikein? Minä vain vitsailin. Ei hätää. Katsokaa, nämä muruset ovat selvä todiste siitä, että Lulek on päässyt ulos häkistään, koska Sophie on jo etsinyt häntä kaikkialta, koska hän ei voinut päästä ulos huoneen lukitusta ovesta, eikä myöskään päässyt sisäänkaappiin, jonka ovi oli niin ikään suljettu. Jos Lulek ei ole täällä, niin... Sen täytyy olla ulkona, jossain täällä päin. No ei kotona, eli siis ulkona. Oletpa kyllä todellinen etsivä. Oi, Morus. Taas sun jälki. Eikö mielestäsi tämä ole vähän liian suuri jälki hamsterille? Joku tuli tästä.